Petra tässä moikka. Jos sä etsit monipuolista äänityöskentelijää, niin mä oon täällä ihan puhelinsoiton päässä. Otahan ja pirauta 045 1783 852. Mä odotan just sun soittoas. Moikka! Mä oon niin onnellinen, kun mä löysin kotirouvan verkkokaupasta just mun värisen, just mun kokoisen, ihanan uuden puseron. Jee! Jos säkin pyrit vähentämään lihankäyttöä sun arkiruuassa, niin mulla on sulle vinkki. Nimittäin mä löysin noin Valion Mifu-suikaleet, jotka on siis maitoproteiinisuikaleita, jossa on 100 grammassa 24 grammaa proteiinia. Ihan mahtava tuote ja herkullinen. Hetkinen, mitäs mun nyt pitikään muistaa? Ei kun niin jo. Sitähän mun piti muistaa sulta kysyä, että kuulostaako tää tutulta? Aivosumua, vähän ajatus katkeilee, ei oikein muista ihan kaikkea. Sä oot ehkä 50 plus niin kuin minäkin ja elät vaihdevuosiarkea. No jep. Mulle vinkattiin tätä Vitatapsia, joka on suomalainen B-vitamiinivalmiste, jossa on kaikkia 8 B-vitamiiniryhmän vitamiinia. Tää on helposti imeytyvä ja tehokas. Ja mä huomasin muutamassa viikossa, että hetkinen, rouvallahan taas ajatus kulkee, eikä ihan niin kaikkea unohda. Vai pitiks mun nyt jotakin muuta tässä vielä muistaa? No, ehkä siitä oli kaikki.